niin on katse suunnattava eteenpäin. Meillä on edessä kesäkuun puoliväliin mennessä työllisyys- ja kasvusopimuksen niin kutsutun optiovuoden neuvottelu. Kaksivuotinen sopimus, niin siinä on kolmas vuosi neuvoteltavana ja sen osalta minusta tuntuu, että kaikilla on aika lailla yhtäläinen käsitys siitä, että tuo kolmas vuosi olisi tässä taloudellisessa tilanteessa syytä tehdä keskitetyllä tavalla ja jatkaen tätä äärimaltillista lähellä nollaa olevaa palkkatasoa. Mutta kyllä tuo kariutunut yhteiskuntasopimuskeskustelu kertoo sen, että meidän on edelleen ponnisteltava tämän kilpailukyvyn parantamisen eteen myös sillä saralla. Toivon mukaan tuo käyty työaikakeskustelu, joka selvästi on herättänyt myös voimakkaita tunteita, sitä voitaisiin käydä eteenpäin ja miettiä, että onko sitten joitakin muita vaihtoehtoja olemassa. Minusta nuo selvitykset ja käydyt keskustelut kertovat, että tarve suomalaisen työn kilpailukyvyn parantamiseen on ilmeinen. Meidän on tehtävä omia päätöksiä, joilla käänne tehdään, ja uskon, että kun näin tehdään, se koituu kuitenkin kaikkien suomalaisten ja suomalaisten yritysten parhaaksi.